9. pykälä, liikkumisvapaus. Suomen kansalaisella ja maassa laillisesti oleskelevalla ulkomaalaisella on vapaus liikkua maassa ja valita asuinpaikkansa. Jokaisella on oikeus lähteä maasta. Tätä oikeutta voidaan rajoittaa oikeudenkäynnin, rangaistuksen tai maanpuolustusvelvollisuuden täyttämisen turvaamiseksi. Suomen kansalaista ei saa estää saapumasta maahan, karkoittaa maasta, eikä vastoin tahtoaan luovuttaa tai siirtää toiseen maahan. Lailla voidaan kuitenkin säätää luovutuksesta eräissä tilanteissa. Ulkomaalaisen oikeudesta tulla Suomeen ja oleskella maassa säädetään lailla. Ulkomaalaista ei saa karkottaa, luovuttaa tai palauttaa, jos häntä tämän vuoksi uhkaa kuolemanrangaistus, kidutus tai muu ihmisarvoa loukkaava kohtelu. Oikeus valita asuinpaikka on Suomessa noussut esille erityisesti romaneihin liittyen. On ollut tapauksia, joissa romaniperheillä on vaikeuksia löytää asuinpaikkaa. Esimerkiksi eräs kunta ei suostunut osoittamaan heille lapsiperheelle, romanilapsiperheelle vuokra-asuntoa, ja tämän katsottiin olevan sekä syrjivää että vastoin heidän oikeuttaan valita asuinpaikkansa. Liikkumisvapauteen liittyy myös niin kutsuttu palauttamiskielto. Ketään ei saa karkottaa, palauttaa tai luovuttaa alueelle, jossa häntä mahdollisesti uhkaa kidutus, kuolemanrangaistus tai muu epäinhimillinen kohtelu. Suomeen saapuvien turvapaikanhakijoiden kohdalla palauttamiskieltoa harkitaan yksilöllisesti turvapaikkahakemuksen käsittelyssä. Jokaisen hakijan kohdalla täytyy erikseen arvioida, olisiko juuri hänellä riski, jos hänet palautettaisiin kotimaahansa. Suomesta voi saada oleskeluluvan, jos katsotaan, että on mahdollisuus joutua kidutuksen tai kuolemanrangaistuksen uhriksi. Meillä on päätöskäytännössä tällaisia esimerkkejä useita. Tänä vuonna myös esimerkiksi korkein hallinto-oikeus on kumonnut Maahanmuuttoviraston ja Helsingin hallinto-oikeuden päätökset, joissa oltiin palauttamassa turvapaikanhakijaa Unkariin. Korkein hallinto-oikeus katsoi, että emme voi varmistua siitä, ettei palautuskieltoa loukattaisi.